Putin oli sitä mieltä, että näitä kuvitettuja teoksia erilaisista naisista ja miehistä erilaisissa asennoissa tai alasta ei saisi nuoren miehen katsoa. Eikä lääkärikirjatkaan ollut kovin. Ja totta kai mä ekaksi rupesin katsomaan näitä kirjoja, koska heti kun silmä vältti. Joo, kyllä. Mutta eihän nehän oli sen aikaisia todella kansatieteellisiä, nehän ei ollut pornograafisia kirjoja. Ei siellä mitään asentoja esitetty. Ikävä kyllä, olisin oppinut paremmin. Mä luulen, että jokaisella on varmaan samantyyppisiä mielikuvia. Mitä sulla? Oli sellainen taidekirja, jossa siis, ja nyt mulle tuli paha oikosulku, joka esimerkiksi Kuoleman puutarha, Piruparka, Kaksosinen, tällaisia, siis sanois kuka se taiteilija olikaan? Simberg. Joo, kyllä. Onko Simberg, joo. Sitä ei saanut katsoa. Todellako? Joo, ei. Kuoleman puutarha on aika rajua otettavaa siis tuollaiselle 7-vuotiaalle tai mitä mahdoll olla. Mutta heti kun vanhemmat oli poissa, niin Vikkelään kurkkaamaan Piruparkaa Kaksosinen. Se on mulle erityisesti jäänyt mieleen. Mutta mun tulee mieleen juolahti vaan se, että siis lukeminen on ollut sulle pakonomaista juristin koulutuksen aikana. Olet joutunut lukemaan tuhansia ja ehkäpä kymmeniä tuhansia sivuja juridista tekstiä. Eikö tämä ollut aikamoinen taakka, riippa? Joo, siis mulle muodostui vertailukohta, koska itse asiassa mä aloitin yhteiskuntatieteelliset opinnot ja pärjäsin vietävän hyvin sen vuoden, kun siellä oli, koska ne oli kirjoja, joita saattoi lukemalla lukea. Joku sosiologian kirja, aika mielenkiintoisiakin teorioita valtio-opista. Mä muistan vieläkin yhden teorian. Se on teoria siitä, kuinka todennäköistä on, että kaksi maata alkaa sotia keskenään. Se on matemaattinen yhtälö. Mitä lähempänä ja mitä suuremmat ne ovat, sen todennäköisempää, että tappelu tulee. Suomen ja Neuvostoliiton historia todistaa tätä. Niin, vaikka me emme ole kauhean suuri. Muuta kuin tietysti... Ei ole kauhean halukkaita. Tietysti hengeltämme. Mutta mihin me jäätiin? Juristin koulutus. Aivan. Joo, niin sitten kun vaihdoin tiedekuntaa, niin se juridiikan teksti tietysti tuli niistä sivulta ulos silmille, kyllä, myönnän. Ja niitä ei enää luettukaan niin kuin kirjaa lukemalla. Lukunopeus katosi. Ja silloin, jos lukunopeus katoaa, niin myöskin mieleenpainumisprosentti putoaa, minulla ainakin. Musta se on intensiivinen tapahtuma, jos pääsee sopivaan vauhtiin, niin muistaa kaiken. Mutta jos jää jankkaamaan samoja lauseita, niin ei muista mitään. Ja näin ollen oli se aika työläs homma. Mutta kaikki nämä juridiset tekstit ja kaikki nämä lait ja kaikki minkä luit, onko se päässä edelleen? Ei, ne on lakikirjassa, sieltä löytyy. Mutta siis tässä tiedät mistä löytää. Joo, se on tärkeää. Tässä on kyllä yksi musta väärinkäsitys. Juridiikka on siis, ja taas kerran, logiikkaa. Ei se ole sääntöjen ulkoa oppimista, vaan se on loogisen rakennelman tekemistä jostakin tapahtumasta. Ja siellä ei esiinny minun kuvaamia planktoneita. Ei, planktonit saa kyytiä heti. Ja sitten, kun se looginen rakennelma alkaa olla valmis, sitten lakikirjan pykälät ovat kuin aakkosia tietyllä tavalla. Niistä sitten muodostuu se johtopäätös. Mutta minua kiehtoo juridiikassa nimenomaan sen johdonmukaisuus. Ongelma ratkaistaan etenemällä ja päättelemällä asioita. No kyllähän nyt romaaneistakin voi löytyä logiikkaa joskus. Ja noistakin kirjoista. Vaikka se on vähän näennäisesti jotain muuta. Kyllä. Sanotaan, että se on suurempaa logiikkaa. No enpä tiedä onko se sitä. Mutta palatakseni sitten nykyaikaan ja nykyhetkeen, niin mua mietityttänä se, että kysyin kerran, kun tein edellistä kirjaa Suomesta ja edellistä kirjaa Ruotsista, kysyin tämmöisiltä pomoihmisiltä ja
poliitikoilta ja vastaavilta, kuten sinä nyt. Onko teillä koskaan aikaa ajatella? Kyllä mä ainakin ajattelevani. Joo, mutta eikö tuo työ vie kaiken ajan? Joo, nykyisin on aika kiusallinen puoli jo tämä tietokoneen ruutu. Sinne siis tupsahtaa vähän väliä, joko viestejä tai sitten uutisia, jotka kyllä katkaisevat ehkä vähänkin orastavan ajatustyön siihen paikkaan, koska sitten siirrytään taas. Se on tavallaan sitä planktonia, jota päivittäin tulee. Sulla on kuitenkin aikaa lukea kirjoja joskus. Kyllä, luen. Nimittäin siitä kaikesta materiaalista, joka tulee sun luokse, siis kansainvälispolitiikasta ja muuta, niin mä muistan erään keskustelun, joka mulla oli Mauno Koiviston aikoinaan. Ja hän oli hyvin keskittynyt siihen asiaan, jota hän teki. Ja hän sanoi, että hän ei pidä siitä, että ulkoasiaministeriöt tai muut virkamiehet toimittaa hänelle valmiita lehtiä, kuten Spiegel ja Time, vaan hän haluaa vain lehteen sisältyy ja silloin menee aikaa vaan siihen. Haluaa keskittyä vaan siihen asiaan, joka on tärkeä sinä päivänä. Kuinka sinä teet? No, siltä ruudulta on aika vaikea sensuroida. Sinne tulee siis sen kautta sä saat nämä. Kyllä, kaikki raportit tulevat, pitää kaikki ruutuun. Tulee ne sitten paperillakin, mutta ne on vähän vanhoja siinä vaiheessa. Lehdet minä luen kyllä kokonaisena, pikalukuna yleensä. Ja sitten kuitenkin erikseen sinne ruudulle ilmestyy leikekokoelma sen päivän media kirjoituksista, jotka oletetaan jotenkin liittyvän minun työhöni. Jaha. Ja sun on pakko lukea se. No kyllä, mä sitä lueskelen jo. En ainakaan myönnä, etten lue. Mutta silloin ei jää hirveästi aikaa kirjojen lukemiseen. Ei. Ja siinä on oikeastaan kirja vaatii siis oman tunnelmansa ennen kuin avaat kirjan. Pitää olla jonkunnäköinen varmuus myöskin siitä, että se tilanne jatkuu suhteellisen pitkään, ettei ole jotain ehdotonta takarajaa tai ettei siihen tupsaada mitään muuta väliin. Musta niin kuin lomamatkojenkin suunnittelussa meillä taitaa olla molemmilla se kaikkein kivoin vaihe, kun alkaa miettiä mitä kirjoja. Ja sitten herkistelee jo sillä ajatuksella, on selvä, mikä esimerkiksi mä katson tällaisen, kun näitä silmälasien kanssa joutuu pelaamaan, niin että jos kirjassa on pientä tekstiä, niin se on parempi lukea rannalla, kun on auringonvaloa. Ja jos siinä on vähän isompaa tekstiä, sen voi ottaa lentokoneessa käsittelyyn. No, on hyvin tarkkaa touhua. Onhan teillä tämä Naantalin residenssikin. Joo, siellä kanssa. Joo. Lueskellaan paljon molemmat. Siellä saa aika rauhassa olla. Joo, ellei tule kettu. Nyt kerronkin ketun. No niitä tulee, näyttää siellä tulevan. Kettupoikue oli viime vuonna ja kävi niin, että Kultarannan saunaan päästäkseen on avattava sellainen vanha-aikainen aitan oven tapainen, joka siis työnnetään näin syrjään. Ja sitten Jenni oli kerran siellä saunalla ja huomasi, että terassilla menee kettu saunaterassilla. Aha. Soitti turvalle ja nehän ei usko mitään, siis se turva. Jolloin tuli seuraavana päivänä tällainen, että oletetusta ketusta ei havaintoja. Mutta annapas olla, viikon päästä siellä on kamera, joka kuvaa kaikki tapahtuma. Olikin tarttunut kameraan kettu, joka avasi itse sen saunan oven. Aika hyvä älyosamäärä tällä ketulla. Niin, ketulla, kyllä. Mutta kyllä ne turvamiehetkin sitten joutui myöntämään tietysti, kun oli kuvallista näyttöä. No joo, no turvamiehestä nyt ei koskaan tiedä. Mutta Mutta tietysti aika herkullinen ajatus, että kesken lukemista tulisi kettu siihen. Sellaisen keskeytyksen sallii. Aikoinaan monta vuotta olin
Sauli olin erään kirjakerhon mannekiinina. Ja silloin mä lausuin, että lukeminen kannattaa aina. Ja se oli muodostui tämän kirjakerhon tunnuslauseeksi. Sitten mä sain potkut. Muistatko mikä kerho se oli? Mitä? Muistatko No mikä mä niistä? sitten mainostaa tätä kerhoa. Suuri Suomi tai joku. Joo. No sitten mä sain potkut ja ne lopetti tämän mainostamisen tällä tunnuslauseella sen takia, että se oli niin keskittynyt minuun tämä lukeminen kannattaa aina. Ne ei käytä sitä enää. Minusta se kannattaa edelleenkin. Varmasti kannattaa. Onko sulla muuten kelloa mukana? Ei, mutta tuossa on kello, joka sanoo, että me kohta lopetetaan. Kello on kohta 1:10 tai jotain sellaista. Ja mitäs mä nyt keksittäisin vielä? No, mä ajattelin tän säästää loppuun. No mutta okei, siitä vaan. No joo, siis ei tää ole ihan tällainen pikkujuttu. Joskus paljon mahtuu pieneen. Tämä kirja on kirjoittanut Hermann Hesse ja se on maailman kirjallisuuden kirjasto. Tätä koko luokkaa. No hyvä. Kannattaa lukea. Aina. No joo, kiitos presidentti siitä, että olet uhrannut aikaasi tämmöiseen pienen asiaan kuin lukemisen ja kirjallisuuteen. Olen siitä ikuisesti kiitollinen ja siitäkin, että ilmeisesti sä oot kirjallisuuden ja kirjojen harrastaja. Paitsi, että sulla on myöskin tämä vähäpätöinen presidentin virka. Joo. First things first, että kyllä minä jatkan lukemista ja odottelen sinun seuraavaa kirjaasi. No en tiedä, tuleeko enää seuraavaa kirjaa, koska... Yritän sitten räpiköidä niiden planktonien seassa siellä. Mähän olen sanonut tässä useaan otteeseen, että mä olen työtön eläkeläinen, mutta kuulemma sitä ei saa sanoa. Että katsotaan, tuleeko mitään. Jokos lähdetään kahville. Joo, lähdetään. Joo. Kiitos. Kiitoksia teille, että jaksoitte. Kiitos. Kiitos Könner, lepärauhassa. Ja kiitos Niinistö Sauli. Ja voitte koko perheelle. Laamia.